Mä olen ystävien puheenjohtaja. Mä opin jo siellä näkee niitä taiteilijoita, kun mä tapaan niitä työhuoneilla ja muuta. Mutta nimenomaan niin kuin mä yleensä aina olen hankittu monta monta vuotta aina Kuvantelijakatemian lopputyönäyttelystä, töitä, joitakin useita, useitakin, useitakin monia, monilta taiteilijoilta. Ja myös semmoisia, että mä haluaisin niin kuin vähän tukea enemmänkin, että niistä tulisi. Että ne, niin innostuisi. Kuitenkin se, että mä niinku haluan tukea, tukea ja kannustaa heitä elämässään eteenpäin, että ne pääsisivät, koska se ei ole niin helppoa taiteilijan elämä. Ei tule kuukausipalkka, muutaman tonnin kuukausipalkka ei tule kenellekään ilmaiseksi. Että taiteilijat on kuitenkin herkkiä ja hienoja. Kyllä tämä on tuolla mulle hirveän paljon. Mä oon oppinut tuntemaan nämä taiteilijat, ketä, tai tunnen jokaisen taiteilijan, ketä mulla on. Ja mulla on kuitenkin taiteilijoita reippaasti yli sata, kenenkä te teoksia mulla täällä on. Vaikka ei ole aurinkokaan, niin ne jotenkin loistaa mulle aika lailla. Aika hienosti katselee ympärilleen, niin en mä tiedä mikä fiilis siihen tulee. Sitten saa hirveästi energiaa. Mä nautin, nautin siitä kaikesta, mitä minä tässä ympärillä on. Aina muistelin ja sitten niin löydän uusia, kun katsoo niin määrättyä työtä, niin löytää niin monia, mitä sen sanoma on, koska ne on todennäköisesti aika vahvoja töitä. Mutta ne on kuitenkin kaikki työt, mitä mulla on, niin mä pidän niistä. Mä en niin voi sanoa, mistä mä en pitäisi. Jokainen työ on mulle aika tärkeä, on tärkeä. Tärkeä. Ja kun menen, menen galleriaan tai työhuoneelle, mistä mä olen hankkinut, niin mä heti näen, mistä mä, mikä mua kiinnostaa. Ei sinne mene kuin sellainen sekunnin murtoosa, mä tiedän sen. Ja saman tien oikeastaan mä oon sitten ostama, ostan massakin sen työn. Että mä en niin kuin sinänsä niin kuin pitkään mieti. Ja eikä mulla ole tullut mitään harhaostoja. Joskus mä huutokaupassa on käynyt, niin siellä, siellä kyllä tulee, koska siellä ei, ei pysty taas keskittyy niin hyvin. Mutta ne nyt on täällä kuitenkin mukana. Mutta ne niitä mä en pidä välttämättä esille. Sen taiteilijan oma persona merkitsee mulle hirveän paljon. Mä en niin kuin välttämättä voisi hankkia keneltä hyvänsä taidetta, taiteilijalta. Vaan pidän, että tunnen taiteilijan hyvin. Jos joku taiteilija on rahaton eikä pysty tekemään näyttelyä niin mä ostan ennakkoon. ennakkoon, että mä voin tukea, että se pystyy tekemään tämän näyttelynsä. Ja sitten voin ostaa vielä näyttelystä jotain jos mahdollista. Mä en osta taidetta sijoittaakseni sitä. Mä en ole koskaan miettinyt sitä, mutta mä oon kyllä osunut kyllä aika hyvin, hyvin. Voisi sanoa niin, että mulla on kyllä hienoja taiteilijoita, jotka ovat menestyneet. Menestyneet tosi hienosti oikeastaan en nyt ala luettele, mutta todella paljon semmoisia hienoja taiteilijoita. Ja kun ollaan vielä opiskelemassa tai ovat pääs opiskelusta valmistuneet, niin mulla on niiden semmoista työtä, mitkä ovat kyllä päässeet pitkälle. En mä voisi kuvitella, että mä myysin näitä, näitä, teoksia, mitä mä oon nostanut. En ikinä. Että ne, ne, säilyy kyllä mun, minu, minulla ja katsotaan mitä kuoleman jälkeen tapahtuu, otaanko ne mukaan vai, vai kuinka. Mutta joka tapauksessa mä en, en niitä, en niitä si osta, että arvo nousee. Ei nää ole. vaikka tähän on mennyt mun omaisuus suurin piirtein, mitä mulla nyt on. <laughs> no, joo. se on mennyt. Todella mä en karo milliäkään hetkeäkään näistä asioista, että mä oon tehnyt, tehnyt, tämän, tämän ratkaisun, mikä mulla on. Jos nyt puhutaan näitä elämän tehtävä, kai tämä nyt sitä on, niin, niin, tässä on varmasti sitten monelle muillekin ihmisille aika paljon iloa tuottavaa. Et voisin sanoa näin. näin. Ehkä nämä antaa minusta enemmän energiaa, kun mä katselen tässä, mä tunnen, tunnen nämä, katselen ne hyppää täältä. elinajaa. Reima Nevalainen, Kim, Teemu Mäenpää on tuossa ja Jussi Kooman, Ville Kylätasku ja, ja, ja kaikkia muita. Liisa Looneella on tossa. Kaikki tunnen hyvin, hyvin että, että, että mä en tiedä. Näin se, näin se on, että tuntuu vähän siltä, että tässä vähän niin kuin varpuset lentää samassa parvessa. Niin kuin minä lennän siinä samassa parvessa kuin nämä, nämä taiteilijat keräileminen niin kyllä lähtee ihan pikkuasioista. Että ei muuta kuin ostaa sen, mistä pitää tai missä tuntee niin kuin fiilistä siihen työhön. Ostaa sellaisia. Ja toivon, että jokainen, jokainen toimii sen muutaan, mitä oma sielu, oma, oma sydän sanoo. Mutta kuitenkin se, että Siis taide on kuitenkin se, mikä antaa ihmisille todella paljon rakkautta, lämpöä ja läheisyyttä. Niiden kanssa on hieno elää ja olla. Ne on kavereita tässä ympärillä.